tervetuloa Nokialle. Täällä Edenin rantamaisemissa on tulossa myyntiin meillä aivan ihastuttava kerrostaloasunto. Tässä on lähellä siis liikenneyhteydet on aivan loistavat. Siitä löytyy Edeniä ja City Marketit vieressä, sieltä löytyy kauppakeskusta ihan mitä vaan. Mut mennään pidemmittä puheitta kattoon, mitä sieltä sisältä löytyy. Tää sun tuleva koti. Mä oon Jusleni Ilari Remax Capitalilta. Ota rohkeasti yhteyttä.